Jatketaan semmoisella aiheella, joka on meidän ympäristössä aina ja vaan ikuisesti pop, eli turvallisuus työssä. Ja me ollaan saatu meidän tärkeimmästä yhteistyökumppanista Risestä, rikosseuraamusesimies Olli Sorvari Riihimäen vankilasta. Ole hyvä. Joo, hyvää päivää ja mikrofonikin toimii. Eli Sorvari Olli ja Riihimäen vankilasta tosiaan rikosseuraamusesimies. Olen ollut siellä nyt töissä 36 vuotta. Ja eli ihan viimeisiä vetelen niin minä kuin työurakin. Ja töikseni olen tehnyt vartijan tehtäviä kaikkea mahdollisia, sen jälkeen ylivartijan tehtäviä. Pääsääntöisesti olen toiminut semmoisen 5-16 vuotta toimin päivystäjänä. Eli olin valmiina vastaamaan kaikkeen, mikä alkaa tapahtua tai mieluummin ennen kuin mitään tapahtuu. Sen jälkeen sitten oikeastaan siirryin hetkeksi aikaa tekemään vankilan rakentamista, eli toimin, kun vankila meni remonttiin, niin toimin siinä käyttäjän edustajana. Eli kerroin, miten vankilaa tehdään, mitä sitä pitää tehdä, mitä turvallisuusratkaisuja ja sitä kautta vähän tähän syvennyin. Olen ollut sitten myös syypäänä Turun vankilan, Mikkelin vankilan, Kuopion vankilan erilaisiin onnettomiin rakenneratkaisuihin, mikä tietysti on sitten kaikkien teidän osana. Minä olen siihen osittain syypää. Eli olen ollut siinä työssä ja sitä kautta tämä rakenteellinen turvallisuus on tullut tutuksi. Sitten ihan viime vuodet olen tehnyt työtä tehtävässä, jolla oikeastaan on hirveästi nimeä, mutta sanottakoon sitä nyt vaikka tiedon hankinnaksi. Eli toisin sanoen me hankitaan tietoa, analysoidaan erilaisia saatuja tietoja, sen lisäksi sitten erilaisia uhka-arvioita tehdään sekä ehdotetaan toimenpiteitä niiden perusteella. Tehdään sitten laitoksen johdolle myös erilaisia päätösesityksiä, esittelyitä erilaisiin toimenpiteisiin. Sitten tietysti henkilökunnan turvallisuustoimenpiteet, eli kaikille onko tuttu semmoinen sana kuin viuhka. Tunnetteko semmoista termiä? Se on lyhenne termistä viranomaisuhka. Se on hyvä tietää. Eli silloin kun käytetään sanaa viuhka, se tarkoittaa uhkaa, joka kohdistuu ulkopuolella työn. Semmoinen tilanne saattaa tulla ja on hyvin todennäköisesti joku siihen törmää. Se on viuhkatermi. Se on ihan mukava termi siihen sisältöön nähden. Ne on äärettömän raskaat tilanteita, niitä on käynyt, ne on lisääntynyt koko ajan. Ja olen niiden kanssa joutunut tekemisiin ja semmoinen tilanne ei ole todellakaan kiva ja se on äärimmäisen vaikea hoitaa ja se voi olla pitkäkestoinen. Mutta ei mennä siihen. Meidän pitäisi puhua turvallisuudesta työpaikalla. Ei ole hienoja dioja. Dioja on, mutta ne ei ole hienoja. Mutta eikä ole hienoja animaatioita eikä ääniefektejä, mutta pyritään pysyä asiassa. Mä yritän vähän haastaa. Sanokaa, kysykää, kyseenalaistakaa, kritisoikaa, ihan mitä vaan. Mä en ole omalla mukavuusalueella, eli turvallisuuteni on nyt uhattu. Ja se on mulle ihan hyvä. Mä olen vielä, tää ei ole hirveän vaarallista. Esitän asioita ehkä poikkeavasti, mihin te olette tottunut, kysykää silloin. Ja mä en ole ammatti-ihminen teidän alalla. Mä saatan sanoa hölmöjä asioita tai hölmösti. Älkää siitä loukkaantuko, en tarkoita pahaa. Mutta lähdetään eteenpäin. Ja kun tulee kysyttävää, ihmeteltävää tai keskusteltavaa, niin heti vaan poikki. Ja pyrin pysymään siinä ajassa, että te pääsette syömään aikaisin, koska teistä tulee muuten kiukkusia. Lähdetään menemään. Eli ensin mä mietin tätä turvallisuuden määrittelyä. Tämä on äärimmäisen laaja käsite. Mä mietin, että miten mun pitäisi turvallisuudesta työpaikalla puhua. Rupeako puhumaan seinistä? Rupeako puhumaan kiusaamista? Mistä puhutaan? Ja se, että mitä on turvallisuus työpaikalla? Tämmöisen määritelmän kehitin. Turvallisuus kokonaisuutena on aina kuitenkin lopulta. Se on aina subjektiivinen ja tunneperäinen kokemus. Ja se kokemus, se niin kuin oikeastaan se muuttuu sen subjektin mukaan. Minkälaiset sun valmiudet on, mitä sä oot kokenut, mitä sä osaat, miten sä asian näet. Ja sen takia on usein hirveän vaikea puhua tästä turvallisuudesta. Yksi kokee turvallisuutta, toinen kokee turvattomuutta samasta asiasta. Ja senpä takia sitten puhutaan
ehkä tästä organisaation tuottamasta turvallisuudesta, se on sitä perinteistä työsuojelua. Tämä on paljon helpompaa osata. Tämä pystytään poistamaan, määrittelemään huomattavasti helpommin. Mutta se subjektiivinen turvallisuus, joka on sen yksittäisen työntekijän turvallisuutta tai sen työyhteisön turvallisuutta, sen määrittäminen on äärettömän vaikeaa. Ja sen oikein mitoittaminen, sen havaitseminen on äärettömän vaikeaa. Itsekin olen monesti syyllistynyt siihen, kun edustan tätä suomalaista talvisotahenkistä ihmistä, joka menee ensimmäisiä vähän tuppaa, että ei tämä nyt mitään ole. Mutta sehän ei poista sitä, että jonkun turvallisuus vaarantuu. Toimin jopa itse silloin niin, että vaarannan muiden turvallisuutta omalla toiminnalla. Olen silloin huono esimies, olen sitä tässä miettinyt. Olen monesti syyllistynyt siihen kielellä, koska minunhan täytyy todistaa, että minä olen mies. Toimin sen mukaan. Sitten oikeastaan toinen semmoinen asia on tämä työntekijän puoli, meidän oma toiminta, joka ainoa. Me työntekijöinä asemasta riippumatta omassa työssä ja toiminnassa meidän tulee edistää. Ja meidän pitää tuottaa ja meidän pitää myöskin varmistaa ja vieläpä valvoa toista, että kaikki toimii turvallisesti. Turvallisuutta kun ei voi ulkoistaa. Osan siitä voi ja toiminnan voi, niin kuin sanotaan, että mulla on tämä puku, mä toimin valvonnassa, mä tuotan turvallisuustoimenpiteitä, mutta minä itsessäni en tuota vielä sen yksittäisen virkamiehen turvallisuutta. Ikävä kyllä, koska meitä ei ole riittävästi. Ja minä luotan aina siihen, että jokainen virkamies tuottaa omalta osaltaan sen paketin sitä turvaa sille toiselle ja itselle. Ei niin, että sitä pyydetään jostain ulkoa, vaan itse tuotetaan. Se ryhmä tuottaa sitä ja itse tuottaa sitä. Ja tosiaan heti, jos tuntuu siltä, ja jos haluatte kuulla jotain lisää, niin koska nyt tulee tylsä osa, tämä pakollinen lainsäädäntöosa. Meillä on ensinnäkin perustuslaki 2.7, joka takaa meille oikeuden elämään ja henkilökohtaiseen vapauteen ja koskemattomuuteen. Täältähän lainsäädäntö lähtee, tämä on se ylin lakitaso. Perustuslaki koskee aina ja aina kaikkia, myös minua. Sehän unohtuu siinä talvisotahengessä. Saattaa se myös unohtua hoitotoimenpiteessä. Ja tämä on hyvä muistaa. Meillä on oikeus Suomen kansalaisina tähän. Ja kaikki lainsäädäntö tähtää siihen. Eli vapauteen, koskemattomuuteen ja turvallisuuteen. Perustuslain tekstiä. Sitä on vaikea kenenkään toiminnassa, silloin kun toimitaan lain mukaan, toimia toisin tai altistaa muuta ihmistä, niin kuin näin. Tämä on hyvä tietää. Sen takia käydään tätä lainsäädäntöä, ei hirveän pitkästi. Sitten toinen laki, mikä kaikkien tulisi, ainakin pari kohtaa sieltä, tulisi hyvin tuntea. Eli työturvallisuuslain tarkoitus on parantaa työympäristöä, työolosuhteita ja turvata työntekijöiden työkyky. Ennaltaehkäistä ja torjua työtapaturmia, ammattitautia ja muita työstä ja työympäristöä johtuvia työntekijöiden fyysisiä, henkisiä ja terveydenhaittoja. Tämä on se perinnepykälä. Ja tämän nyt suht koht kaikki tietää. Sitten, tämä on jo vähän kaukaisempaa. Se, eli meillähän on työntekijöinä ja virkamiehinä tavallaan tämä laki luo oikeuden vaatia määrättyjä asioita, toisaalta luo myös velvollisuuden. Minä esimiehenä, tämä laki velvoittaa minua. Minä toimin omana lähiesimiehenä työnantajan asemassa, koska laitan ihmisiä tekemään töitä, joskus vaarallisessakin olosuhteessa. Eli olen velvollinen, siis hyvin velvoittava lause, huolehtimaan työntekijöiden turvallisuudesta tai terveydestä. Se on jo aika laaja käsite. Ja siellähän on sitten siellä on sitten sen lisäksi, että meidän täytyy ottaa huomioon työolosuhteet ja työympäristö. Että totta kai vankila on vähän poikkeava ja raskaampi työympäristö. Pitääkö silloin vähän enemmän ottaa huomioon määrättyjä asioita? Minun mielestä pitää. Ja tavallaan tähän vedoten niin kuin täytyy sen esimiehen miettiä sitä työtä, miten sitä tehdään.
työnantajalla ja esimiehellä on velvollisuus. Ja sitten tosiaan siellä on rajaavat tekijät, epätavalliset ja ennalta arvaamattomat olosuhteet. Tämähän on tyypillinen, mihin vedotaan, kun jotain ei haluta tehdä. Aika usein epätavallinen ja ennalta arvaamaton tapahtuma onkin sellainen, mitä ollaan jo voidaan todeta, että kyllähän tämä on todennäköisesti tämmöinen tulee, se vaan tuu usein. Mutta se ei tarkoita, etteikö sitä tule. Käydään sitä tuo myöhemmin vähän, kun katsotaan, että miten minä arvioin näitä uhkakuvia ja riskejä. Mä menen tässä aika vauhdilla, jos haluatte hitaampaa jossain kohtaa, niin sanokaa. Mutta laki on semmoista, ei kukaan sitä pyydä. Edelleen sitten työturvallisuuslaista. Tässä sitten tämä väkivallan uhka. Kaikki, jotka työskentelee vankilassa, toimii ympäristössä, jossa on väkivallan uhka. Jos joku sanoo, että toimii vankilassa työssä ja siinä vankilassa ei ole väkivallan uhkaa, vankilaa pyöritetään väärin tai työntekijä ei näe eikä kuule mitään. Vankilaan on toimitettu jo ihmisiä, jotka on syyllistynyt erimuotoiseen väkivaltaan tai tekoihin, joihin sisältyy väkivaltaa tai muutta laittomuutta. Ei voi kukaan sanoa, että se on mahdotonta, että sitä ei tulisi tapahtumaan. Joten me työskennellään väkivallan uhan alla. Eli työssä, johon liittyy ilmeinen väkivallan uhka. Työ- ja työolosuhteet on järjestettävä siten, että väkivallan uhka, väkivaltatilanteet ehkäistään mahdollisuuksien mukaan ennalta. Tämä on tärkeää. Meillä on velvoite ehkäistä, käydä asioita läpi ja jo ennalta. Ei enää sitten, kun jotain tapahtunut ja herätään siksi yhdeksi viikoksi, vaan ennaltaehkäistä. Meillä on oltava myös väkivallan torjumiseen ja rajoittamiseen tarvittavat hälytysvälineet, turvallisuusjärjestelyt ja liittävä koulutushenkilökunnalle käyttää sitä. Nämä on nyt taas lakiteksti ja tämä velvoittaa ja tämä luo sen perusteen, mitä me voidaan ja millä perusteella me voidaan asioita työntekijänä vaatia ja esimiehinä se, miten, ja työnantajana se, miten näistä pitää ja mitä asioita pitää ainakin huolehtia. Siellä on monta muutakin, siellä on kokonainen organisaatio tähän muuhun, mutta se ei kata tätä useinkaan. Vaikka harvoin työsuojelutoimikunta on niin kuin näitä asioita hirveän syvästi käynyt ainakaan pitkään. Joo. Eli siellä on sitten laadittava ne suunnitelmat ja toimenpiteet ja näin poispäin. Mutta nämä on semmoiset asiat, ja ei näitä tässä opita eikä muuta. Sitten on tämä häirintä. Jos työssä esiintyy, tämähän on yleensä, kun työkaverit mollaa. Eihän se pelkästään sitä ole. Jos työntekijään kohdistuvaa, hänen terveydelleen haittaa tai vaaraa aiheuttavaa häirintää tai muuta epäasiallista kohtelua, ei tässä missään sanota, että se on työkaveri. Mä oon ikinä kuullut, että tätä käsiteltäisiin esimerkiksi asiakastyöhön kuuluvana. Myöhemmin mä käyn tuossa vähän tuota aggressioa vähän läpi, niin siellä tulee kyllä hyvin tämä yksi aggressiomuoto, johon, mutta tämähän on semmoinen rasitetekijä, minkä kohteen se joudutaan. Mutta se, että meillä ei useinkaan ole kykyä viedä sitä niin kuin sinne käsittelyyn, että miten torjutaan tätä rasitetta. Ei se... Joo. Tämä on niin ongelmallista, että jos on tämmöinen peine, niin äsken, joka tämä terveydenhuollon niin kuin aivan sairaaseen tilaan, ja oma esimieskin esittää vankilajohtajalle, että voitaisiinko tämä vaikka siirtää jonnekin muualle, että tuolla on sekas kuulumus, että tätä kuukaustolkulla, niin mitä sitten sanoo apulaisjohtaja vankilassa? Sano, no, hän käyttäytyy niin mukavasti tuolla osastolla. Kyllä. Että me ollaan kaikki niin kuin hulluuden vallassa ja mietitään kaikki tapoja, miten me saadaan sen hengiltä, niin ettei kukaan huomaa. Hei, käyttää sitten. En kuullut. Joo. Joo, mä ymmärrän ihan mitä sä sanot. Me tehdään ihan samanlaisten kavereiden toista näkövinkkelistä. Aina me siirretään se tavallaan, että siirretään toi vanki muualle tai miksi tää tai toi eteen. Ja tämähän on ihan totta silloin, kun ollaan pääsemättömyysongelman kanssa. Se aiheuttaa suurimman stressin. Olet ihan oikeassa ja sen turhautumisen ja vihan tunteen ja kaiken muun, mitä ei saa tietysti sanoa, enkä sanonut nytkään. Juu, et sanonutkaan. Mutta se, että tämä pykälä minun käsityksen mukaan luo myös sen velvoitteen ryhtyä toimenpiteisiin ja tuottaa sitä
niin kuin, tuottaa se olosuhde, voidaanko siihen vaikuttaa ja mitkä ne tekijät on. Ainakin se silloin tulee esiin. Muistutan siis, että tuonne etäyhteyksien päähän ei kuulu yhtään välihuudoista ja kommenteista. Eli joko niin, että pyydätte mikrofoni tai sitten jos luennoitsija voi tiivistetysti toistaa kommentin, niin silloin saadaan se myös etäyhteyksien päähän hyödyksi. Kiitoksia, se oli huomautuksesta. Eli tosiaan tässä tuli tuot kommentti, että mitä tehdään, kun silloin kun vanki on äärimmäisen hankala ja käytettävissä, ei ole keinoja, joilla se voitaisiin enää niin kuin pistää se homma seis, se on äärimmäisen rasittavaa henkilökunnalle. Sitten se vastaus, että esimerkiksi vankilan johdosta, että ei voida siirtää, että se käyttäytyy ihan hyvin osastolla. Eli se oli tässä, mutta mennään eteenpäin. Eli edelleen mennään sitten. Oletteko ikinä rikoslakiin tai kuinka syvästi tutustunut? Mä herättelen taas. Rikoslaista löytyy muutama pykälä. Sieltä löytyy paljon pykäliä, mutta katsotaan täältä. Heittelen näitä. Eli rikoslaki 16 luku. Rikokset viranomaista vastaan. Kaikkihan täälläkin on virkasuhteessa, eikö? Kaikkihan täälläkin työskentelee viranomaisen puitteissa. Eli tämähän on virkamiehen väkivaltainen vastustamispykälä. 17 niin edespäin menee sitten virkamiehen vastustamiseen. Tämän tunnusmerkit on jokaisen hyvä tietää. Joka käyttää tai uhkaa käyttää väkivaltaa pakottaakseen virkamiehen tekemään tai jättämään tekemättä julkisen vallan käyttöä sisältävän virkatoimen. Tämä on hyvä miettiä ja ihan käydä läpi. Muuten käyttää tai uhkaa käyttää väkivaltaa sellaisen virkatoimen johdosta tai sitä suorittavaa virkamiestä vastaan. Siis myös uhkaus. Sitten kostaminen. Virkamies ei, mehän ymmärretään yleensä, että no se on poliisi. Tai voisi olla niin kuin vanginvartija. Mutta joka ainoa virkasuhteessa olevahan tämä koskee. Tämä on se suojapykälä, minkä nojalla kun virkamies antaa sen oikeuden toiselle päättää ja hänet pistää virkatointa ilman isoa harkintaa. Tämä suojaa. Ja tämä on oikeastaan aika tärkeä pykälä sitten, kun mietitään tilannetta, jossa ollaan esimerkiksi väkivallan kohteena. Hei. Joo. Totta kai. Tuo ei ihan pidä paikkaansa, että koskee kaikkia. Ei, virassa olevaa lääkäriä esimerkiksi ei, että tästä on esimerkki. Miten? Siellä on mun muistaakseni suljettu pois ainoastaan ammattiurheilijat ja joku tällaiset. Siis mun käsityksen mukaan Suomen laki koskee kaikkia rikoslakia. Silloin kun teon tunnusmerkit täyttyy, niin se sitten. Niin, en tiedä. Siis voi olla tämmöisiä sairaustilanteita, joku psykoosi tai jotain, että ihminen on ymmärrystä vaille, mutta mulla on hirveän vaikea nähdä tilannetta, jossa lääkäri voisi olla rikoksen kohteena niin, että sen saa tehdä. Vankilan lääkäri on saanut kynätelineestä joo käsille, ja se meni käräjäoikeuteen, ja käräjäoikeuden päätösperustelu oli se, että vankilan lääkäri ei, niin kuin, vaikka se on niin kuin virassa, mutta häntä ei voi lukea niin kuin julkisen vallan käyttäjäksi. Tämä pykälä ei koske. Vuodelta joku 2008 tai 2009. Joo, enää mä toivon, että olisi pitänyt ehdottomasti viedä niin pitkälle kuin oikeusasteita riittää. Koska minun mielestä joka ainoa ihminen, joka joutuu rikoksen kohteessa, on asianomistaja. Ja jokaisen oikeus hyvää on valvottava, eli silloin kun joku kärsii, on rikoksen kohteena ja ne tunnusmerkit täyttyy, niin jokaisella on oikeus saada asiansa käsittelyyn. Joo. Odota hetki. Meitä on kehotettu tällä siviilikanteella niin kuin ottaan, tai ainakin silloinen meidän alueylilääkäri. Ei virkamies.
miten tämä nyt sanotaan? Niin siis tämä on... Ymmärrät, mitä tarkoittaa. Joo, mutta kun te teette virkatehtävää, niin kun te olette virkatehtävää ja virka oikeuttaa suorittamaan toimenpiteitä, ja teillä on määrättyjä, siis onhan hoitotoimenpide, mikä on vapaaehtoiset oikeus kieltäytyä, jos sitä ei saa väkisin tehdä, tai sillä, että sitä luettaisiin. Mutta sitten on virkatoimia erilaisia, mitkä kyllä oikeuttaa siihen. Mä en ole lakimies, enkä tunne tietysti tilaa, että mitä se on oikeudessa päätty, mutta mä kummeksun kovasti, että jos joku ammattiryhmä poistettaisiin, että se ammattiurheilijat pois lukee, koska muuten lätkänpelu loppuisi ja jalkapalloilu. Mutta siis muuten. Ja, mutta en osaa vastata, mutta olisi hyvä selvittää, koska siinä on oikeusturvasta kyse. Hei, jatkossa jos tämmöisen törmätään, niin nämä viedään sitten eteenpäin. Et ei näin. Me lähdetään edelleen siitä tulkinnasta, että jokainen meistä tekee virkatehtäviä virkavastuulla ja myöskin virkasuojassa. Eli jos tämmöinen tulkinta on alemmissa oikeusasteissa ollut, niin tätä me ei niellä, vaan sit mennään raikuen hoviin ja eteenpäin. Ja THL, VTH tukee ilman muuta. Tämä on meille niin keskeinen asia, että näitä ei saa jättää roikkumaan. Laittakaa viestiä, jos jossakin törmäätte edes, että epäillään, että onko se näin. Ja siellähän on sitten se tosiaan tämä pykälävirkamiehen vastustaminen, joka on se lievempi. Eli jos katsotaan, että se tilanne on ollut niin lievä siihen verrattuna, niin silloin, että ei riitä tämä virkamiehen väkivaltaiseen, niin silloin se yleensä menee sille virkamiehen vastustamisella. Mutta se, että meillä on se oikeus saada asiat, jotka kohdistuu meihin sinne oikeuden käsiteltään, niin kuin kaikilla Suomen kansalaisilla. Ei mikään työ poista sitä oikeutta. No niin, mutta jatketaan. Eli vaaran ja uhkan ennalta tunnistaminen. Tämä on nyt niitä asioita, kun mä mietin, että mistäs mä löydän ne, millä me ennalta tunnistetaan, miten me tehdään sitä. Tietysti se, miten mä arvioin, niin poikkeaa vähän näistä, mutta mä ajattelin, että nämä voisi olla semmosia. Ja nämä on vain osa, näitä on paljon lisää. Ja hyvin helposti löydetään, että nämä on tämmöisiä esimerkkitapauksia. Eli hyvin helposti. Vähän lähti kiertämään. Mutta herättää siellä videon päässä olevia. Täällä oli kysymys. Joo, okei. Piti kysyä semmoista, että riittääkö se pati-ilmoitus siihen, että se asia lähdetään sitten arvioimaan, että meneekö se eteenpäin sitten? Joo, kyllä periaatteessa, koska nythän laitoksessa tämä etenee siten, että nyt kiertää joku, onko se tämä? Ei. Joo, eli sehän tosiaan laitoksessa etenee niin, että kun vankihan on laitoksen ja valtion omaisuutta, väärä termi, mutta käytän sitten, että kaikki ymmärtää nopeasti, niin siellä tehdään ilmoitus, asia niin sanottavasti tutkitaan, katsotaan mitä tunnusmerkkejä siinä täyttyy, sen jälkeen johtaja tekee tai sitten se turvallisuudesta vastaava apulaisjohtaja tekee harkinnan, mikä rikos, mikä teko. Jos se ylittää kynnyksen, asiat on siirrettävä sinne poliisin käsittelyyn. Ja totta kai siis siinä olisi myös just tässä hiljan, kun viime viikolla kysyin juuri tätä samaa asiaa, kun esiintyi mielipiteitä, että harkintakynnys oli niin kuin päätöksentekijällä väärä. Ja mä sitten sanoin, että minkä takia ei kuulla tätä asianomistajaa, hänen tahtoaan siinä asiassa, haluaako hän sitä eteenpäin viedä. Se on semmoinen, tätä keskustellaan aina. Mutta tosiaan tästä uhkan vaaran ennalta tunnistamista, mitä me ainakin voidaan tehdä. Eli onko ollut työpaikalla ennen uhka- tai vaaratilanteita? Hyvin simppeliä, ei vaadi hirveätä osaamista, muistitietoa ainakin on. Onko vastaavilla työpaikoilla ollut sitä? Onko muilla vankilan poliklinikoilla ollut tai muussa terveydenhuollossa? Asiakkaiden pääasiallinen tausta. Mitä nämä on nämä potilaat? Mikä heidän tausta on pääsääntöisesti? Mistä he tulee? Mitä rikoksia siellä on? Mitä heillä on ongelmina? Minkälaista käytöstä? Mitä sosiaalikulttuuritaustaa siellä on? Nämä on niitä asioita, mitkä me kaikki, nämä on aika staattisia tekijöitä, nämä me kaikki pystytään löytämään.
Ja taas sieltä tulee sitten, että joo, kyllä toi löytyy, toi ei löydy, ja näitä käydään läpi. Työpaikan sijainti, miten se vaikuttaa siihen, onko meidän työpaikka semmoisessa paikassa, että on kesken, tänne tullaan nopeasti, onko se sivus hankalassa paikassa, sehän nostaa, muuttaa kaikkea aina. Onko potilaissa, asiakkaissa päihtyneitä tai väkivaltaisia tai muuta tämän suuntaista? Käsitelläänkö etuisuuksia, oikeuksia tai sellaisiksi käsitettäviä? Rajoitetaanko kuinka paljon itsemääräämisoikeutta? Nämä on semmoisia, mitkä aiheuttaa vähän turhautumaan. Sitten se suoraan, että se asiakas, joka tulee, tunnetaanko me sen tausta, mikä se on, kuka se on, miten se käyttäytyy. Onko potilaalla kyky aiheuttaa uhkaa? Se on semmoinen helppo kysymys, että pystyykö se ihminen siihen saattamaan uhkaa tai vaaratilannetta. Se varmasti aika moni pystyy, mutta esimerkiksi tämmöinen laajemman uhkan tuotto, niin se vaatii jo vähän muuta. Sitten on aika tärkeää, että pitäisi pystyä tuomaan, kun näitä on arvioitu, nämä uhkatekijät ja todennäköisyys, sen arvio yleiseen tietoisuuteen ja keskusteluun. Miltä tämä näyttää? En tiedä, kuka sen tekee tai ketkä sen tekee, mutta kun se on tehty, niin se pitäisi lyödä pöydälle ja käydä porukan kanssa ja katsoa, että hei, tältä tämä minun mielestä näyttää, miten sinä. Tai jos se on isompi ryhmä. Muodostetaan yhteinen näköala siihen vaaroihin, uhkiin ja tähän luodaan se kuva. Sitten on vielä esimerkiksi tämmöisen, tunnette varmaan nykyään tämän termin, vaativa tilanne. Tunnetteko? Nostakaa käsi ylös, joka tuntee. Eikö yksikään? Eli moniviranomaistilanne, joka saattaa syntyä vankilassa, johon osallistuu, on sitten todellinen kriisitilanne, ja tätä mä pelkäsin. Mä olen joskus kysynyt, että onko teillä ohjeistus vaativan tilanteen varalle. Te tulette toimimaan semmoisessa tilanteessa jossain roolissa. Jos vaativa tilanne tulee, laaja tulipalo, henkirikos, joka jatkuu, panttivankitilanne, joka jatkuu. Siis luonteeltaan tällainen, niin kun sanotaan, että vaikka on ollut tuolla Jokelan kouluampuminen, joka on moniviranomaistilanne. Siis sen todennäköinen syntypaikka vankilassa on aika iso. Siihen täytyy varautua. Ja tavallaan se, siis mun käsitys on se, että te tulette toimimaan ilmeisesti apuna taktisen ensiavun, olikohan se oikea termi, eli sinähän on koulutettu taktisen ensihoidon yksikön ihmisiä, jotka toimii sitten tällaisessa tilanteessa lähiensiavussa. Mutta teillähän tulisi olla sitten vankilan yhtenä osatekijänä siellä terveydenhuollossa, niin se oma rooli. Minne te menette, mitä te teette? Nyt kun te olette siirtynyt sieltä vankilan rootelista sinne omaan. Ja tämä täytyisi olla synkronissa, sit kun rupeaa tapahtuu, niin kuin Komokallion Jussi sanoi, kun kakka osuu tuulettimeen ja aletaan tekemään hirveätä vauhtia. Ja mulla ei ole siinä, ja täytyisi olla se valmis niin kuin resepti. Joo. Näissä mikrofoneissa nyt se toimii. Eli nämä tilanteethan on kuvattu siellä vankilan valmiussuunnitelmassa, jonka kaikki tietenkin ovat lukeneet ja tutustuneet ja tietävät sieltä sitten suoraan, että nyt... Joo. No joo, mennään eteenpäin. Nämä on tämmöisiä ajatuksia vaan, mitä mä yritän herätellä. Ja jos näistä joku joskus keskustelee, hyvä on. Jos joku kyselee, hyvä on. Okei. Edelleen vaaraan uhkaan varautumista. Äsken puhuttiin tunnistamisesta. Koska olette katsoneet työpaikkaanne sillä silmällä? Hyvä. Eli aika ajoinhan pitäisi katsoa sitä työpaikkaa sillä silmällä, että mitä minun työpaikalla tehdään, mitä ne vastaanottotilanteet on, onko siellä jotain, mitä mä voisin muuttaa, mikä pienentäisi minun itseen kohdistuvaa uhkaa.
paras asiantuntija on, olet sinä itse. Jos minä tulen sinun työpaikalle ja tulen ja siivoon sen turvalliseksi, sinä et ole tyytyväinen. Jos sinä tulet minun työpaikalle ja siivoat minun työpaikalle, minä en ole tyytyväinen. Ja näinhän sen ei pitää. Jokaisen täytyisi itse katsoa ja sitten arvioida vähän, että mitä tämä aiheuttaa mikäkin. Se on hyvin helppo asia, mutta se on ihan hyvä, että se käytäisi. Eli mitä siellä työtilas on? Poistumistie. Kuinka hyvin olet selvittänyt poistumistie? Miten poistut siitä tilanteesta mahdollisimman nopeasti ja kykenetkö? Työnsikö työkaveri tuolin eteen? Vai onko se tässä koko pöydän siihen sun poistumistie eteen? Näitäkin on. Ei niitä käytetä koskaan. Eli kalusteiden asettelu. Onko se mun haastattelutilanne minulle itselle mukava? Vai tukeeko sitä haastattelutilannetta ja suojaako se riittävästi minua, että mulla riittää aikaa poistua tilasta? Nämä kannattaisi niin kuin sillä lailla miettiä. Koska kaikkihan me halutaan se työpaikka oman näköiseksi, me halutaan sisustaa ja laittaa ja kaikkea muuta. Mutta tämä on vaan tämmöistä. Eli onko turhia astaloita, kaikkea muuta. En mä osaa sanoa. Mentaalinen valmistautuminen. Tämä on oikeastaan se kaikkein tärkeä kaiken perusta. Minulla, vaikka olen tehnyt työtä pitkään ja kaikkeen tilanteeseen joudun niin harvoin, en harjoittele niin kuin näette, en harjoittele jatkuvasti, minulla ei ole kykyä. Ainoa, missä mä pystyn valmistautumaan silloin, kun tapahtuu harvoin, on mentaalinen harjoittelu. Tilanteita, toimintamalleja tulisi käydä läpi aika ajoin. Mitä teen kun? Siinä tilanteessa, kun ollaan itse tilanteessa, meillä ei ole aikaa eikä kykyä enää lähteä rationaaliseen ajatteluun. Meidän pitäisi toimia jo. Sen lisäksi mentaalinen ajattelu ja harjoittelu tuottaa sen, ja valmistautuminen tuottaa sen, että meidän jälkisokki, kriisi, trauma on paljon pienempi. Me ollaan mielessä käyty jo sitä läpi. Sehän on ammattilaiset. Te olette äärimmäisen valmistautuneita esimerkiksi hätäensiapuun. Eikö totta? Hätäensiapu ja te olette ammattilaisia. Minä luotan siihen, että kun te tuutte apuun, niin mua helpottaa. Mutta nyt puhutaan valmistautumisesta muuhun. Se on eri tilanne sitten, kun te itse joudutte siihen kohteeksi. Yksinkertainen kysymys, kuka tietää, missä juuri nyt olet ja mitä teet? Onko oma työtapa semmoinen, että mä teen sitä omaa hommaa ja meen ja kaikkea muuta? Kuka toinen tietää, mitä sä oot just nyt tekemässä? Mulla on ollut jätäjät semmoinen tapa, että mä kerron aina, mihin mä meen, mitä mä teen. Vaikka se olisi mitään järkeäkään, mutta aina tietää ne kundit tietää, missä mä oon. Ja sitten jos ei mua hetkeen aikaa näy, niin ne tulee katsoa, että onko mä nyt päiväunille tai jotain muuta. Mutta se, että sehän tuo turvallisuutta. Hyvin yksinkertainen tapa. Ja kaikki pysyy selvillä, mitä toinen tekee. Ei se ole valvontaa, se on nimenomaan tätä, että toiset on selvillä. Ei maksa mitään. Sitten pitää kysyä itseltä, tunnenko toimintaohjeet. Juurikin nämä turvallisuuskansiossa olevat ohjeet, ja meillä ne on siellä laitoksen sisänettisivuilla. Eli tunnenko ohjeet, tunnenko toimintaohjeet? Onko annettu toimintaohjeita, ja jos ei niitä ole, tai ne on jossain, olenko kysynyt, missä ne on? Ja jos ei se esimies ole, niin kuin sillä ei ole niitä ohjeita, niin voi esimies vain vihkaa kysyä, että hei, viittisikö tehdä? Ohjehan on se, millä kaikki tekee samalla tavoin. Muutoin kaikki tekee eri tavoin hirveä hässäkkä. Sitä ei kukaan halua. Milloin on keskeyttämisen paikka? Se on helppoa. Kahvitauko 12,5 minuuttia. Mutta milloin keskeytetään sitten esimerkiksi tilanne? Vastaanottotilanne, hoitotilanne, mikä hyvänsä. Onko keskusteltu? Me aikanaan tuon ryhmän vankilassa, kun luotiin käytöstoleranssia, mietittiin, mikä se voisi olla. Päätettiin, että se on haistattelu. Kerrotaan vangille, että meillä ei haastatella. Haastattelu on puuttumisen raja. Koska ihmisen kanssa käymisessä on hirveän vaikea määritellä sitä toleranssia, että mitä saa ja mitä ei. Mutta jotain semmoisia siis työyhteisöä voidaan luoda, että mikä on sallittu ja mikä ei. Mikä on oikeasti ammatillisesti sallittua? Ei se, että hoidat toista antaa niin kuin oikeuden kaikkeen.
osaatko hälyttää apua? Kuka rehellisesti sanoo, että olisi hälyttänyt tai testannut hälytintä? Hyvä. Ja sitten oli nämä kaikki rehelliset ja muutama muu. Ja oikeasti, siis hälyttäminenhän siinä itse tilanteessa täytyisi olla automaatio. Plus se, että sä löydät automaattisesti sen paikkahälyttimen, jos niitä on käytössä ja missä niitä on. Miten muuten te osaatte hälyttää apua kuin hälyttimellä? Huutamalla. Yes, hyvä. Huutaminen, eli nyt kun mulla rupeaa ääni pettää, niin huutaminen ei enää onnistu hirveän hyvin, mutta huutaminen, suomalaisilla on hirveän vaikea huutaa määrätietoisesti, ja sitten kun adrenaliini niin paukku veressä, niin vetää ihan umpeen. Ja se, että on kynnys huutaa, ja mitä me huudetaan? Se sarjakuvalehdessä apua. Onko meillä koodisanoja tilanteeseen? Pitäisikö luoda joku? Että kaikki tietää, että nyt se hätä on. En mä tiedä. Semmoinen hyvä keskustelu. Kuka tulee apuun? Vartija. Tuleeko joku muu apuun? Ja tääkin on hyvä käydä se tilanne siellä työpaikalla läpi. Tuleeko joku, kuka tulee, mistä tulee, missä ajassa tulee? Eli kuinka pian apu tulee? Koska siinä kun apua tarvitsee, se odottavan aika on äärimmäisen pitkä. Koska ajantajuhan on siinä kohtaa jo ihan toisenlainen. Mihin ja miten suojaudun? Tulisi miettiä myös. Ei ole ikinä tarkoitus tilanteessa saada lisää uhanalle joutuvia tai uhreja. Suojautuminen on tärkeää. Miten se tehdään, mihin se tehdään, onko se mahdollista omassa työssä? Ja jos se on mahdollista, mitä sitten tehdään? Asioita, jotka on ihan tämmöisiä, mutta nämä on usein niitä, mitä ei käydä läpi. Suojautuminen on tärkeää. Ja mitäs mä teen, kun kaverille sattuu? Onko keskusteltu? Mä en anna vastauksia, kun mulla ei ole niitä. Mutta nämä on niitä asioita, mitkä säännöllisesti tulee esiin. Ja ainakin pitäisi tulla esiin. No niin, sitten katsotaan pikkusen omia reaktioita. Eli silloin, kun me joudutaan tilanteeseen, jossa oma henki tai terveys on vaarassa. Taas, te olette ammattilaisia, jotka olette toiminut ihmisten kanssa, jotka on hengen ja terveyden vaarassa. Teillä on hyvä pohja, mutta se ei suinkaan tarkoita, että te tiedätte oman reaktion. Kuinka moni teistä on ollut semmoisessa tilanteessa, jossa on ollut suora kuoleman vaara? Niin ja se tilanne on semmoinen, jolloin sä tunnistat, sä löydät sen oman tavan reagoida pääsääntöisesti. Ja se ongelma on, että mehän ei tiedetä ennen kuin me ollaan siinä tilanteessa. Mutta teillä on tosiaan se, teillähän on se ammatillinen niin kuin osaaminen, mutta se ei välttämättä vastaa, mutta se auttaa tähän. Mutta siihen on hyvä varautua, että ihminen toimii ihan toisin tällaisessa tilanteessa. Ihminen on eläin ja eläimellä on pakovaistoa ja muuta vaistoa ja selviytymisvaistoa. Eli ensinnäkin ajan käsite muuttuu. Yleensä se hidastuu. Mua on joskus ollut todistamassa, niin tuntuu ihan älyttömät, että se aika onkin todella näin lyhyt. Mutta ajan käsite muuttuu, meille tulee putkinäkö, me keskitytään siihen uhkaan, näkökenttä supistuu. Adrenaliini eritys lähtee käyntiin, se paukku tulee vereen, meille tulee ahdistuneisuuden tunnetta. Ja nämä kaikki on, niitä on muitakin paljon. Nämä löytyy tuolta muutamia otinia. Mutta nämä vaikuttaa siihen meidän toimintaan hyvin vahvasti. Sitten tulee semmoisia, siellä on muutamaa toimintamallia, mutta oikeastaan ääripäät on se jäätyminen. Mennään täysin kyvyttömäksi toimia. Ja nämä on ihan normaaleja, nämä ei ole kenenkään vika. Toinen ääripää on se oheistoiminta. Mä lähden tekemään jotain ihan, mikä ei kuulu siihen tilanteeseen. Joku räplää puhelinta, joku kävelee ympyrää, mumisee outoja. Se on se toinen ääripää. Ja jos ihminen tietää, että hän joutuu siihen tilaan, niin siitä on iso apu. Mutta tietysti tämä on, ei kukaan pysty sanoa. Yleensä se on jotain siltä väliltä. Se toiminta ei ole, vaikka minä olen ammattilainen, en pysty lupaan, että toimintani tämmöisessä tilanteessa on hirveän välttämättä ammattimaista.
koska minä saan myös näitä paniikkistressireaktioita tai voisi olla joku muukin nimi olla ja toimin ihan niin kuin muutkin. Itse oikein harmittaa tämän adrenaliinin, mulla esimerkiksi kädet tärisee. Ja sitten tietysti kun mä oon mies, niin mä ajattelen, että no nyt on venä, että mä pelkään. Ääni kuroutuu. Ja varsinkin jos mä kiukustun, niin mun loppuu ääni ottaa päähän jälkikäteen. Yleensä se kiukustuu, mutta sitten se, että enpä osannut kiukustua kunnolla. No joo. Mennään eteenpäin. Aggressio ja väkivalta työssä. Otin ton, tää on tämä, hitto, Leonardo. Leonardohan tää on. Mutta ton näköisiähän ne joskus on. Ja tämähän on nyt se yleisin, mitä me tavataan. Passiivis-aggressiivisuus. Tämä on siitä hauska, että tätä me löydetään sitten joka puolelta. Me löydetään tämä myös työkavereista, työyhteisöstä. Tämä on usein sitä häirintää, mistä puhutaan. Ja tästä on hirveän vaikea, niin kuin, vaikea päästä kiinni. Sehän on tämän tarkoituskin ilmentyä niin, ettei siihen oikein pääse kiinni. Mutta vangit on erityisen taitavia tekemään tätä. Ja se on jonkunnäköinen mielenpuolustuskeino semmoisessa tilanteessa, kun olet, jossa sä oot rajoitetussa ympärissä, et pysty vaikuttamaan kaikkeen, sua turhauttaa ja kaikkeen muuta, tai sä et uskalla. Työkavereen usein se on sitä, että mä en uskalla. Mä en uskalla sanoa, mitä mieltä on, että mä ottaa toi päähän, mutta mä vähän täältä näin vähän niin kuin Noukkasen sanalla. Sitähän tää on. Ja tämän kohteena ollaan. Suurin osa, minä väitän, meidän työssä väsymyksestä, uupumuksesta on seurausta passiivis-aggressiivisuudesta. Siellä on epäluotettavuutta, vedätystä, piilopiruilua, huumoria, viottomuutta, vetämys on kuin käytetyn auton kauppias, joka vittuulee sulle koko sen myyntitapahtuman ajan ja hymyillen. Ja sinä oot vielä vähän iloinen, että toi huomioitti, mutta noin kivasti näit. Ei yhteistyökykyä. Et varmasti saapua. Jää kaikki tekemättä ja näin poispäin. Ja rasitus pitkäkestoisena on oikeasti niin todella voimakasta. Sen purkaminen, kun se on kertynyt hirveän pitkältä aikaa. Eikä näähän ole semmoisia asioita, eihän näistä tarvitse mitään. Mutta tämä on semmoinen rasitetekijä, mikä tuo vankilas oikeasti on olemassa hyvin vahvasti. Kaikki me sitä nautitaan. Sille on nimi, sitä sanotaan, että kun tiili puree. Mutta näin se on. Sitten aggressiivisuus. Eli aggressiivisuuttahan on, se on pyrkimys purkaa sisällä vihaa tai turhautumisen tunteita. Ja aggressiivisuutta meillä kaikilla on. Ihminen on aggressiivinen. Se on ihmisluonto. Mutta suurin osa ihmistä kykenee aggressiivisuuden peittämään. Ja se ei ole hallitsematonta. Ja siinä on pyrkimys vahingoittaa toista, ei välttämättä aina fyysisesti, mutta vahingoittaa. Tuoda sitä omaa vihan tunnetta tai muuta niin, ja viedä se ikään kuin toisen kautta jonnekin. En tiedä. Ja tässä aggressiossa on nämä fyysinen tila, se on helposti tunnistettavissa. Me tunnistetaan se. Aggressiivinen ihmisen sä tunnistat. Se on ihan ilman muuta selvä. Se on luonnossa. Me ei vaan aina osata kuunnella sitä, että jos joku ei tunne aggressiivisesti ihmistä, niin se on vähän semmoista omaa epäluottamusta itseään. Eli taas se adrenaliini, ihminen, joka lähtee aggressiota tekemään. Adrenaliini ei eritys lähtee kääntiin. Verenkierto keskittyy ylävartaloon. Niin kuin sanotaan, koiralla karva pöristyy, niin ne ihmiselläkin tavallaan pöristyy. Siellä on hetkinen, mitä mä laitoin, sydämenlyöntitiheys nousee ja kasvot rupeaa punottamaan, kaikkea muuta. Ilmeet. Ihminen tulkitsee ilmeen ihan tasan tarkkaan. Huomattavasti ennen kuin puhutaan, väitetään, että jotkut pystyy ennalta jo aavistamaan. Ja ennalta aavistaminen tulee usein siitä, että luetaan toisen ihmisen, niin ei tietoisesti, vaan tiedostanut toisen ihmisen niin kuin, ruumiin liikkeitä ja kieltä. Ihan niin kuin vaikka pienenä meillä oli ajokoira, joka tiesi mettälle lähdön ennen kuin isäni heräsi. Se tunnisti ilmeisesti repufia, niin johonkin. Niin sama tilanne. Ilmeet, kasvojen ryppyt, otsa menee kurttuun ja ollaan hyvin vihaisen näköisiä. Lapsetkin on tunnistettu äänen käyttö. Ääni rupeaa olemaan hyökkäävää, kovaa ja semmoista haasteellista.
puhetapa tosiaan, ne sanat kiihtyy, loogisuus rupeaa häipymään, hypitään asiasta toiseen, haetaan sitä. Kädet rupeaa nousemaan, ihan tyypillistä. Sitten rupeaa menemään nyrkkiin. Ihminen valmistautuu seuraavaan vaiheessa. Se on aggressio, ei se tarkoita sitä vielä, että ollaan käyttänyt, mutta ihminen kuvaa, ihminen valmistautuu. Ja nämä on osittain tiedostamattomia, osittain tietoisia. Jatketaan. Eli sitten vähän siihen aggressioon itteensä. Siihen kuuluu, että me haastetaan. Jos mä haluan esittää aggressiota, niin haastetaan. Nousitko seisomaan? Enkä aio sulle olla aggressiivinen. Käänny tänne päin. Nyt, jos te haluatte olla aggressiivisen, kumman te valitsette? Hyvä. Kiitos. Eli aggression kohde valitaan. Aggressiohan on semmoinen prosessi, mikä etenee. Ei se sattumalta tule. Se, joka aggressiota esittää, lähtee esittämään ja tulee. Yleensähän se ei liity siihen, mitä on tapahtumassa. Se liittyy muuhun. Ollaan ukkosen johdattimena. Ja mielellään valitaan se, jolle voidaan aggressiota viedä eteenpäin. Ei sitä, jolla on kyky tai juuri niin kuin sanoin, niin varmaan suurin osa valitsi hänet. Ikävä kyllä sinulla. Ja sitten lähdetään kiihdyttämään aggressioon. Ei aggressio ole heti sadassa. Se on impulssitoimintaa. Aggressio lähtee nousemaan. Ihminen itse kiihdyttää omaa aggressioa, se luo sitä, keittää kokoon. Ja haetaan vastareaktio. Useinhan se menee niin, että aggressio lisääntyy tai vähenee tai mitä se onkin sen toisen puolen reaktion mukaan. Olen ollut yli 30 vuotta naimisissa. Se ei tarkoita sitä, että mä oon aggressiivinen, mutta siis mä tunnen tänne. Ja se tavallaan haetaan vastareaktio, se vahvistaa yleensä tai pyritään sillä haastamisella saamaan se vahvistamaan. Ihminen saa siitä aggressioa ja sitten mistä yleensä hyvää mieltä tyydytystä, pääsee turhaamaan purkamaan. Ja kun aggressiolle ei tule jarruun, se voi muuttua väkivallaksi. Siis aggressio ja mun mielestä väkivalta on selkeästi kaksi eri asiaa. Ja puhutaan kohta siitä väkivallasta. Mutta aggressiokeskeytys. En todellakaan tunne tämmöistä termiä, enkä ikinä mistään tavannut, mutta kyllä aggressiokin voi lopettaa. Mutta hyvissä ajoin. Älä lähde mukaan siihen haasteeseen. Aggressio on paras torjuus silloin, kun ei toinen saa sitä vastakaikua. Ei tarvitse todistaa toiselle, että mä kykenen. Ei me olla voittamassa. Mulle se on vaikeeta, kun mä oon vielä tämän kaiken muun lisäksi talvisota hengen lisäksi mä oon pohjalainen, niin enää mä voi väärässä olla. Ja se on ongelma, silloin mä annan helposti haasteen. Jos aggressiivinen siivisuus ja ihmisen se, että mä oon tiedossa, että tämä on aggressiivinen, ja nimenomaan minua kohtaan aikaisemminkin ollut. Miksi silloin tarvii ottaa tämmöinen ihminen vastaan? Jos on pakko. Ja silloin me ollaan vaarantamassa omaa toimintaa. Ei ole pakko. Se ei ole taaskaan epäonnistumista. Jos se on ennalta tiedossa, ei yksin. Hyvä rajata se tapahtuma. Ja kun ei lähdetä mukaan, rajataan tapahtumaa. Hei, ei me nyt tästä keskustella, tehdään nyt tämä toimenpide. Koska yleensähän siinä on kyse muusta kuin siitä, mitä ollaan tekemässä. Ollaan vaatimassa sitä tai tätä tai toi kohtelee väärin tai miksen mä saan tätä tai tota ja kaikkea muuta. Silloin on hyvä, jos alkuvaiheessa päästään siihen, että pystytään niin kuin rajaamaan sitä takaisin. Hei, nyt ei ole kyse tästä. Kun se on aggression merkki. Silloin, jos ihminen, potilas haluaa oikeasti kertoa asian, se on eri tilanne. Usko itseäsi. Silloin, kun sulle tulee se tunne tälle alueelle, muljahtaa niin sanotusti. Kuunnelkaa silloin jo itseä. Silloin on tapahtumassa. Ei kukaan tule sieltä ovelta sanoa, että hei, sulla on siellä aggressio. Vaan sä löydät sen itsestäsi. Ihmisellä on puolustusreaktio, se on myös eläinreaktio. Siinä tulee yleensä mieleen, että nyt pitäisi mennä pakoon jo.
Ja jos me luonnossa oltaisiin, niin jokuhan lähtisi. Niin tässä kohtaa kuunnellaan itteä. Ja minun mielestä silloin, kun sulla se muljahdus tapahtuu, sä tiedät, että nyt pitäisi alkaa jotain suuntaamaan, tekemään tai ainakin varautumaan. Sitten. Se rauhallisena pysyminen, että me voidaan tehdä jotain, me voidaan toimia jotenkin loogisesti. Pitäisi pystyä niin kuin muistamaan hengittäminen, lähinnä se hengittäminen. Ja kun se puhe tuppaa karkaa, se on äkkiä viesti sille toiselle. Eli justi otetaan sitä haastaa, jolla kiihdyttää, kun se oma puhe vähän, niin rauhoitetaan ja hengitetään. Ja mieluummin vedetään vielä nenän kautta, koska se hidastaa hengitystä. Se rauhoittaa itseä. Koska se oma kontrolli on siinä tilanteessa tärkeintä. Sä pystyt kontrolloidusti toimimaan. Ja silloin, kun se muljaus tulee, ala valmistele itse. Tee sitä harkintaa. Onko tässä tilanteessa jotain, minkä mua rupeaa vaarantamaan? Pitääkö mun tehdä jotain, tai mitä mä voin tehdä? Sä otat sen niin kuin tavallaan sen mentaaliharjoitusmoodin sieltä jo valmiiksi. Ja taas arvioi lisää. Pysyykö tää käsis, onko syytä? Tuleeko tää, pitääkö lopettaa, onko tästä edes hyötyä? Useinhan nämä aggressiiviset tilanteet ovat aika hyödyttömiä, ennenkin tämä hyödytä. Eli keskeytä riittävän ajoissa. Voi jatkaa hetken päästä, voi jatkaa seuraavan päivänä seuraavalla viikolla, riippuen tilanteesta. Voidaan vaihtaa myös ihmistä. Mä teen vankihaastatteluja aika paljon, uudet vangit mä haastattelen, ja jos se ei mun kanssa suju, koska mä en ole hirveän hyvä osapuoli, kun mä en ymmärrä mitä mä sanon ei kaikkeen. Ei lähtökohtaisesti, kun siis muuten. En luo turhia mielikuvia. Niin, mutta kuitenkin, jos ei suju minun kanssa, en saa keskusteluyhteyttä. Ei ole minun tappi, jos vaaditaan toinen. Ei se minulta pois. Minunhan se helpottaa, mä voin mennä kahville. Toinen tekee. Sama tilanne. Mutta mehän koetaan sitä sosiaalista painetta, että minä olen huono työntekijä, minä en pärjää yhteydessä. Toiset nauraa mulle, mitä vielä. Ja pomo moittii. Tai jotain muuta, en minä tiedä. Tätähän kaikkea ihmisten pääsisällä liikkuu. Tee hälytys. Tee hälytys riittävän ajoissa. Hälytys on myöhässä silloin, kun joku on teissä kiinni. Hälytys ei ole tarkoitettu sitä varten. Että te annatte tilanteen mennä niin kauaksi, että täytyy tehdä hälytys sen takia, että teillä on tosiaan joku kiinnitteissä. Silloinhan tilanne muusta kuin aggressiotilanteessa, siihen päästään kohta. Mutta tee hälytys. Ja joka tapauksessa te tiedätte, että tilanne mikä hyvänsä poistuu, teidän terveyshenki säilyy. Ja jokuhan tulee sieltä kovalla ryminällä, saattaa 2-30 tukkoa tulee kurkistaa sisään. Ja voittehan te sanoa sitten, jos se sillä rauhoittuu, no ei tässä mitään ihmeempää. Hei, sehän tekee meidän työpäivään sisältöä. Okei. Ei tämä leikkiasia, mutta mä haluan, että te muistatte. Hälytyksen kynnys voi olla liian korkea. Siitä pitää keskustella. Hälytyksen ei ole tarkoitus, että hälytyksen syystä vanki viedään lentokoneena. Te tiedätte, mikä on lentokone sinne runtiin. Ja kauhean meteli ja huuto. Ei se ole se tarkoitus. Hälytyksen pitää tapahtua paljon ennen, sillä ennaltaehkäistä asia. Tuodaan tiedoksi, että jossain tarvitaan apua. Tai mahdollisesti tarvitaan. Väärää hälytystä ei ole. Tai oikeastaan otin sen ihan tietoisesti pois, että hälytystä ilman syytä ei ole. Väärä hälytys on väärä sana, silloinhan mä syyllistän sitä hälytyksen tekijää. Pitää puhua hälytyksen syystä ja syy on olemassa. Sillähän torjutaan uhkaava tilanne, jolla se on maksanut se muutama juoksuaskel kyllä ihan hintansa. Ja muista, että se tilanteen lopetus ei ole yhtä kuin epäonnistuminen. Se on onnistuminen. Se on ammattitaitoa. Sä osaat arvioida tilanteen, sä osaat ammattimaisesti toimia. Et jatka sellaista tilannetta, mikä johtaa epätoivottuun lopputulokseen. Et ruoki sitä, että käyttäytyminen ei sopiva käyttäytyminen. Sä hyväksyt sen itseäsi kohtaan. Minun mielestä se on onnistumista. Väkivalta. Eli tilanne, jossa oman tai toisen henki ja terveys on välittömässä vaarassa. Se on aina yllätyksellinen tilanne.
Väkivaltaan ei jouduta, ei pidä joutua, paitsi nyrkkeilykehässä jossain muissa lajeissa, mutta niin kuin sanon, ammattiurheilu on pois, mutta väkivaltaan ei koskaan jouduta tietoisesti. Eikä väkivallan alle saa tiedostavasti ketään toimittaa. Se on kiellettyä. Se on aina yllätykseen tilanne. Aina hätävarjelutilanne. Ja aina sä olet silloin rikoksen kohteena. Hoitotoimenpiteet tai valvontatoimenpiteet on loppunut jo. Silloin minä olen rikoksen uhri, kun mä olen väkivallan kohteena. Ja silloin mä astun hätävarjelutilanteeseen. Ja nyt seuraavaksi käydään tämä hätävarjelutilanne. Rikoslaki 4 ja 4 pykälä, hätävarjelu. Aloitetun tai välittömästi uhkaavan oikeudettoman hyökkäyksen torjumiseksi tarpeellinen puolustusteko on hätävarjeluna sallittu, jollei teko ilmeisesti ylitä sitä, mitä on pidettävä kokonaisuuteen arvioiden puolustettavana, kun otetaan huomioon hyökkäyksen laatu, voimakkuus ja puolustaja ja niin poispäin. Hirveä lausemäärä, mutta toisin sanoen, teillä on oikeus rangaistuksetta puolustaa omaa terveyttä ja henkiä. Siinä kun sen tilanne arvioidaan siinä. Jälkikäteen tehdään muita arvioita, jos te ylitätte sen. Eli käytätte voimakeinoja, jotka on vahvempia kuin tilanteen onnellisen loppuun saattaminen olisi tuonut. Niin sitten meillä on se seuraava pykälä, kun saadaan se syytä siitä hätävarjelun liioittelusta. Sielläkin on vielä jävennyspykälä. Eli hätävarjelun liioittelussa, että se on niin sanottu, kun ei voinut mieltänsä malttaa. Jos olosuhteet olivat sellaisten tekijältä, kohtuudella olisi voinut vaatia muunlaista suuttautumista. Joo. Juu, anteeksi. Mä olen viemässä teidän aikaa nyt liikaa. Eli väkivalta edelleen. Eli irti tilanteesta, keinolla millä hyvänsä. Onko meillä valmiuksia siihen? Onko meillä suunnitelmaa? Keinon valikoimat on melkoisen vapaat, koska me ollaan hätävarjelutilanteessa kaikilla. Hälytä heti kuka hyvänsä. Tieto täytyy saada eteenpäin. Meidän täytyy tuntea ne henkilöhälyttäjät, paikallishälyttimet ja puhelin ja kaveri ja kuka hyvänsä hälyttää. Suojaudu. Jos et ole mukana ratkaisemassa tilanne, suojaudu ja suojaa muita. Ja viimeksi auta. Hälytä, anna tietoa avusta ja valmistaudu auttamaan tilanteen ratkaisussa. Katsotaan tosi nopeasti ominaisuudet hyvälle työpaikalle. Nämä on ihan mun omia. Työn tekeminen olosuhteessa, jos terveys ei vaarannu, mua ei huoleta mikään erityisesti. Ei kuormita liikaa, työ aina kuormittaa ja pitää kuormittaa. Mä tunnistan vaarat, osaan välttää niiden toteutumista. Sinusta huolehditaan. Mulla täytyy olla hyvässä työpaikassa tunne, että musta huolehditaan. Minä huolehdin muista. Mä en koskaan jää yksin. Enkä mä nyt tarkoita sitä kotona, vaan siis nimenomaan töissä. Ei aiheudu vaaraa läheisille. Tämä on kokonaan sitten ihan eri puheenpaikka. Eli puhutaan niistä viuhkasta. Nopeasti, oikein nopeasti mennään tämä esimiesvastuu. Eli kun työtä tehdään alasuhteessa, niin vastuu siitä turvallisuuden toteutumista aina esimiehellä. Se, kuka laittaa toiselle työtehtävän tai työmääräyksen, se vastaa siitä, että se tehdään turvallisesti. Se on hyvä muistaa. Esimiehen suhtautuminen turvallisuuteen luo sen kokonaisturvallisuuden toteutumisen alaisille. Jos esimies hällä välittää, niin ei ne alaisetkaan kauan niitä asioita tuo. Jos ei se viitti, jos se on vaikeeta, niin kyllä se niin kuin häipyy. Se on esimiehen niin kuin kuormaa. Jos se on aktiivinen, niin kyllä tämä toimii. Turvallisuus ei ole pysyvä tilanne. Se on niin kuin avioliitto. Sitä on aina tarkasteltava säännöllisesti. Vähän muutettava ja entrattava. Mutta se ei ole semmoinen, että se on kerran tehty ja sitten se on ikuinen. Ei toki. Sitten esimerkiksi tärkeä. Tuleeko meidän uhkatilanteet tietoon? Tehdäänkö ja reagoidaanko? Tuleeko oikeasti tietoon poikkeamaan? Tehdäänkö meille poikkeamaan ilmoituksia? Me ollaan turvallisuusorganisaatio. Ja mulla on kokemusta ainakin meidän organisaatiossa, että tämä ei toimi riittävän hyvin. Meillä pitää olla niin kuin riittävän hyvä raportointi. Mä oon vienyt liikaa teidän aikaa. Mulla on tuossa muutama slaidi. Siinä puhutaan lähinnä noista
arabisuuntaisista uusista uhkista. Mutta voidaan lopettaa tämä. Okei. Tässä on muutama asia. Tämä on osittain tuonne meidän muulle henkilökunnalle. Eli kun meille on tullut Lähi-idän ihmisiä Pohjois-Afrikasta, näitä muslimitaustaisia, täysin eri kulttuuri-ihmisiä, muutama selkeä huomion arvoinen asia. Näistä on puhuttu, ja kun näistä puhutaan, niin puhutaan tästä lähinnä, että nämä niin kuin reagoimme, nämä on uskontoon liittyviä asioita ja muuta, mutta nyt puhutaan vähän muusta. Eli mitä meidän on hyvä huomioon ottaa? Usein näillä ihmisillä on käytös täysin kotimaista, silloin kun on integroitunut. Ne ei ole sitä radikalisoitumista tai muuta, ei näe mitenkään pintaan. Ne on täysin käyttäytyy pohjoismaisella tavalla. Mutta ikävä kyllä siellä taustalla ajattelu ei ole pohjoismainen. He ovat vain oppinut käytöstavat. Ajattelu tulee sieltä kulttuuritaustasta ja tavoista ja siitä muusta, jota me ei välttämättä osata ollenkaan miettiä. Kulttuuriset arvot poikkeavat täysin meidän arvoista. Niin paljon, että minä voin sanoa, että minä en ymmärrä. Hämeen Anttila varmaan on Suomessa paras ymmärtämään arabialaisia kulttuureita. Mutta minä en ymmärrä montaakaan asiaa. Osan asioista tajuan. Mutta kyllä siellä määrittää asioita. Mutta esimerkiksi tämä, mikä on meille täysin käsittämätöntä. Me ollaan nyt edetty tässä pohjoismaisessa tasa-arvoisessa yhteiskunnassa aika pitkään. Meidän naisen asema on niin kuin sanotaan, normaalin ihmisen asema yhteiskunnassa. Täällä ei. Nainen on edelleen omaisuutta. Sitä hallitaan. Nainen on alempi kuin mies. Siellä tulee monia erilaisia asioita. Ja hyvin, on hyvin sopimattomia asioita, mitä nainen tekee. Mitä me ei tajuta. Me ei mielletä. Me ei tehdä mitään väärää. Se on aina muistettava. Mutta siellä on tosiaan tällaisia asioita. Kunnia. Ja uskonto, ja kunnia on tuossa lainausmerkeissä, antaa perusteet toimille, joiden syytä me ei ymmärretä. Me ei todellakaan ymmärretä oikeasti, kun näitä tekoja tulee. Ja heillä on syyt ihan toisenlaisia. Mä olen useampia kertaa nyt purkanut semmoisia, ei oikeastaan kunnia, vaan oikeastaan sitten, kun tulee tämmöinen kostotarve, syvä henkilökohtaistaminen, syvä loukkaantuminen toisen puolesta. Näihin liittyy useimmiten nämä avio-ongelmat, vankeuden jälkeinen kostaminen tarve, myös osa henkirikoksista. Ja sitten oikeastaan tämä seuraava ikävä asia. Hetkinen, se tulee tuossa kohta. No ei se mitään, tulee kohta kuitenkin. Eli meidän tulee toisen kulttuuria kunnioittaa. Mutta se ei tarkoita sitä, että me itse alistutaan sille. Meidän kulttuuri on meidän kulttuuri, me toimitaan tämän mukaan. Siellä on hyvin, hyvin suuria tarpeita, että me toimittaisiin heidän kulttuurin mukaan. Ja he luovat niitä negaatioita ja tavallaan sitä aggressioa myös sen takia, koska määrättyjä asioita me ei kunnioita, mitä he kunnioittaa. Tämä on kulttuuritörmäystä. Ja nyt tulee se asia. Oma ammatillinen ja oikea virkamiestoiminta ei välttämättä tule tulevaisuudessa takaa meidän koskemattomuutta. Se kunnia ja sen kautta tuleva tämä syvä henkilökohtaistaminen tulee nyt tarkoittaa sitä ja näitä esimerkkejä on, missä me toimitaan virkamina. Me ollaan totuttu, kun me tehdään asiat oikein, puolueettomasti, objektiivisesti, se suojaa meitä. Ei kellään ole mitään sanomista, nyt se muuttuu. Nämä ihmiset ajattelee toisin. Se virkamies otetaan ihmisenä. Se on nimenomaan juuri sinä. Anteeksi osoittelu. Ja se olet sinä nimeltään. Ja sitä vihaa kyllä kannetaan. Ja ei ole mitenkään niin kuin paha teko esimerkiksi sua vahingoittaa sen takia, että sä oot loukannut. Mä olen tosiaan purkanut muutamia tällaisia tilanteita. Niin vartijoita on siellä ollut sairaanhoitajakin ja muuta, että jossa muutama sana. Esimerkiksi jonkun sanotaan, että jos naisvartija keskeyttää esimerkiksi miesvartijan puheen ja tulee siihen väliin sanon vangille.
se aiheuttaa jo suoran aggression. Ja he käsittelee sen ihan toisella tavalla. Samaten esimerkiksi vangin tarkastaminen, riisuminen, joku toimenpide. Me ei edes ymmärretä sitä. Ja se yhtäkkiä aiheuttaa hyvin vahvan vihan tunteen, sitä kannetaan, se loukkasua. Se loukkaaminen on niin iso asia. Ja ikävä kyllä, kun se loukkaaminen täytyisi pestä pois. Ja jos olet siitä puhunut muille ja muuta ja tätä muuta, ja se on täällä sisällä. Ja ne väkivallan teot saattaa olla, mitä tästä seuraa, hyvin vakavia. Ja me ollaan vähän sillä lailla, enkä mä nyt tavallaan maalaan piruseen, mutta en halua. Suurimmalta osat menee ihan hyvin, mutta mä haluan sen tuoda niin kuin esiin, että siellä käyttäytymisen taustalla se heidän ajattelu. Ja me ei olla valmiita siihen. Me ei edes ymmärretä sitä, että mikä mekaniikka. Mutta näitä tulee esiin. Siellä on muutama todennäköisyys, mikä kasvaa. Just tämä virkatoimien henkilökohtaistaminen. Osittain tämä on myös sitä, mitä mä oon käynyt ihan muiden kanssa, mutta se, että kun me tehdään virkatoimi, se tosiaan otetaan itseään. Se on nimenomaan sinun tekemä. Se ei ole vankilan tekemä tai terveydenhuollon tekemä. Se on sinun tekemä. Ja sinua sitten yllättäen lähdetään ehkä jahtaamaan. Sitten meille on tullut tämä ilmiö, jossa tulee nyt näitä yleiseurooppalaisia rikollisia. Sieltä tulee ihan uusia ryhmiä, jotka toimii täysin uusilla tavoilla. Ja täällä nyt tulee sitten näitä viitteitä siitä, että haitallinen tarvittaisiin poistetaan. Se ei nyt tarkoita, että vielä ketään otettaisiin hengiltä. Haitallinen voidaan poistaa esimerkiksi sitä, että luodaan se uhkaperhettä kohtaan. Aika usein se virkamies on aika kyvytön toimimaan aika pitkän aikaa. Äärimmäisen raskas tilanne. En tiedä, onko teistä kukaan vielä kohdannut sitä, että teillä olisi ollut syytä henkilökohtaisesti pelätä perheen tai oman turvallisuuden puolesta. Mutta mä tosiaan tiedän ihmisiä ja on niissä tilanteissa ollut, kun näitä on miettinyt ja se on lisääntynyt. Tämä on yksi semmoinen, mikä on hyvä huomioida työssä. Että me ei olla välttämättä enää sen virkamiesrooli. No sitten on näitä kerrannaisvaikutuksia, mitä tästä tulee. Onhan Suomessa nyt ajattelu ja olosuhteet, että meillä on ollut kaikkia, mitä Odinin sotilaita tuolla partioimassa kadulla. Siis tulee semmoisia kerrannaisvaikutuksia, mitä me ei ymmärretä. Helsingin Sanomissa oli just juttu, kun siellä on nämä arabiperusteiset menee nyt tänne järjestäytyneen rikollisuuden kanssa vähän toimimaan ja muuta. Niin siellä on erilaista, mitkä sitten tulee vaikuttamaan. Mutta nyt mä lopetan, että pääset syömään anteeksi. Ja kiitos. Kiitoksia. Oikein hyvä ajatuksia ja keskustelua herättävä esitys.